No niin, eli tässä on idea, leikkausidea pitkälle hiukselle. Ja tästä on puolet tukasta leikattu tänne alle polkaksi, joka tekee sen, että tukkaa voidaan käyttää eri tavalla ja silti säilyttää se pitkä fiilis, jonka moni epäröi sen leikkaamisen ja pitkän tukan pitämisen välille. Eli silloin täällä on polkka ja kun tukkaa nostaa ylös, mä teen pienen nutturan tänne päälaelle, niin tämä tukka näyttää lyhyttukkaselta. Tein tämän letillä, koska letti on tällä hetkellä hauska yksityiskohta. Letittäessä ja muualla on hyvä laittaa kevyttä lakkaa, koska se estää sitä hiusten lentelyä ja tekee helpommaksi hallita tämän kiinnittämisen. Mutta tämän toki voi tehdä muullakin tavalla, mutta tällä hetkellä tämä letti ja varsinkin jos ajatellaan sitä, että tämä on tämmöinen työtukka, niin on aika hauska. Tärkeintä on lähinnä kiinnittää letti hyvin ja sitten vaan tunkea sinne solkia sen mukaan, että tuntee, että se pysyy. Eli tässä on polkka ja nuttura samassa. Ja silloin pitkätukkainen asiakas saa tämän polkan fiiliksen ja moni pitää tätä silloin polkkatukkasena, mutta saa nauttia ikään kuin lyhyestä hiuksesta samalla.